Nimi on tosi tärkeä asia. Yleensähän se on se tunnistautumiskeino ja se, millä me muistetaan ihmiset. Ja se on tosi henkilökohtainen asia, joten se tuntuu tosi monille transsukupuolisille niin loukkaavalta ja tosi pahalta, kun sitä oikeaa nimeä ei käytetä, eli sitä suosimaa nimeä, yleensä sitä, minkä ihminen on itse valinnut. Niin se tuntuu tosi loukkaavalta ja se tuntuu oikeasti iskulta vasten kasvoja, joten jos on mahdollista, niin sitä nimeä pitäisi käyttää, ellei että annetaan joku tietty syy. Esim. Tällä hetkellä, koska mun virallinen nimi ei ole mun oikea nimi, niin mä sanon sen aina puhelimitse ja lääkäriä tavatessa ja joitakin sukulaisia nähdessä, koska mä en koe tarvetta itse kertoa heille mun sukupuolestani. Nimen vaihtamisprosessista mä en ihan hirveästi henkilökohtaisesti tiedä, koska en ole vielä sitä tehnyt. Mutta tukea löytyy tosi monista eri paikoista. Ja kannattaa tosiaan etsiä eri paikoista nimiä, etsiä sekä suomeksi että englanniksi. Miettiä vähän, että haluuko nimen olevan samankaltainen kuin se syntymänimi. Vai haluuko nimen olevan ihan erilainen, onko sukupuolella väliä. Jos on, niin haluuko sitten, että se on sukupuolittunut nimi tai ei, mutta silläkään ei oikeastaan väliä, koska kaikki nimet on sukupuolineutraaleita kuitenkin. Kaikille nimille aina löytyy joku, joka käyttää sitä, joka on ns. Eri sukupuolta kuin mille se nimi on tarkoitettu. Ja se turhauttaa mua tosi paljon, että on ns. Tämmösiä tarkoitettuja nimiä, koska kaikki nimet on ihan okei, kunhan ne vaan niin kun sopii justiinsa sulle. Kaikista tärkeintä nimen haussa on ehkä se, että sä voit vaihtaa sun nimeä niin monta kertaa kuin sä haluat. Sä voit kokeilla eri nimiä, sä voit miettiä sitä niin kauan kuin sä haluat, sä voit mennä nimettömänä hetken aikaa. Kaikki tämmöiset vaihtoehdot on täysin okei. Niin kun sun ei tarvitse löytää heti sitä täydellistä nimeä itsellesi ja sitä voi löytää vähän yllättävistä paikoista. Niin kun esim. Mulla se löytyi siitä, että mä selailin sukupuolineutraaleita nimiä ja mulle tuli vastaan Eli. Ja koska mä en tykännyt ehkä siitä lyhyisyydestä ja siitä, että se äänettäisi Eli kuitenkin englanniksi pääosin, niin mä päätin lisätä siihen A, niin siitä tuli Elia ja se sopii mulle kaikista parhaiten.